Hieno ilma. Vaikka lämpötila on noin nollan tuntumassa, niin auringossa tuntuu lämpimältä. Meri on vielä tässä kohdalla pitkälti jäässä, mutta kyllä niin kuin tuollakin näkyy vähän se jo tuommoista sulaa. Kyllä. Jaha, mitähän on nyt maailmalla sitten tapahtunut? No, ensimmäisenä tulee mieleen tämä, mitä Israelissa tapahtui muutama päivä sitten, kun Iran ampui sinne niitä lennokkeja ja ohjuksia, jotka Israelin ilmatorjunta sai kyllä tehokkaasti sitten ammuttua alas. Että uhreja ei tullut tässä Iranin hyökkäyksessä. Ja nyt Israel sitten kaavailee kostoiskua Iraniin. Iranhan on todennut nyt, että se oli tässä näin tämä heidän hyökkäys. Ja jos Israel kostaa, niin sitten Iranilta tulee taas uusi kosto siihen Israelin kostoon. Eli tämmöinen koston kierre lähti siitä pyörimään. Ja varmaan se onkin tietynlainen semmoinen, ehkä Iran, ne saattaa olla nyt hyvinkin valmiita sotimaan pitkänkin aikaa. Ja heidän liittolaiset saattaa olla siihen valmiita. Ja ehkä tällä Gazan konfliktilla ja se, että se ylipäätänsä alkoi, saattaa olla jotakin tekemistä siihenkin, että se on jo pitemmän aikaan tietty, että kohta tässä liittyy isompi joukko Israelia vastaan. Ja jotta tämä Iranin niin sanottu hyökkäys sitten, joka nyt saattaa semmoinen isompikin hyökkäys tapahtua tulevaisuudessa, jotta se olisi maailman silmissä niin sanotusti oikeutettu, niin sitten Iran ehkä tarvitsisi siihen semmoisen Israelin myös provokaation ja hyökkäyksen. Niin siksi ne nyt tämmöisellä, mitä ne nyt teki, niin ehkä hakee sitä, että Israel tekisi kostoiskun, jonka seurauksena sitten se, miten Iran siihen reagoisi, näyttäisi maailman silmissä oikeutetummalta. Ehkä tämmöisiä näkökulmia saattaa liittyä nyt tähän tilanteeseen, en tiedä. Mutta sen mä tiedän, että Israelin ei tulisi lähteä nyt tälle koston tielle. Todennäköisesti ne tulee siihen lähtemään valitettavasti, koska Israeliakin johtaa tällä hetkellä tämmöiset henkilöt, jotka ei usko Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa. Mutta Raamatun opetuksen perusteella me tiedetään se. Jeesuksen käskyn mukaan pitäisi nyt vaan kääntää toinen poski tässä tilanteessa ja niin sanotusti antaa olla. Ja varsinkin kun Iran on sanonut niin kuin maailmalle, että se oli tässä heidän puolelta, niin antaa sitten olla vaan. Se olisi niin kuin oikea suhtautumistapa Israelin puolelta, mutta valitettavasti se ei tule nyt siihen jäämään. Toivon, että se jäisi siihen, mutta todennäköistä on, että se ei siihen tule jäämään. Todellinen rauha tuonne Israelin alueelle tulee vasta sitten, kun Herra Jeesus palaa. Sitten, kun Israelin kansan jäännös kokonaisuudessaan menee itseensä, tunnustaa heidän Messiansa Herran Jeesuksen ja tekee parannuksen ja huutaa Herraa Jeesusta avuksi, niin silloin Jeesus sitten palaa ja tuo rauhan kokonaisuudessaan. Myös tähän niin kuin Israelin maahan konkreettisesti sillä, että sitten Israelin kansan jäännös kokonaisuutena pelastuu ja liittyy Uuden liiton Jumalan seurakuntaan. Ja sitten Jumalan seurakunta kaikilta ajoilta yhdessä Herran Jeesuksen kanssa palaa Israelin maahan ja hallitsee sieltä kautta koko maailmaa 1000 vuotta. Ja se on tämä niin sanottu 1000 vuoden rauhan valtakunnan ajanjakso. Sitä kohti nyt mennään ja siellä on se
sitten se niin sanottu sabaatilepo Jumalan kansalle. Me saadaan elää Herran Jeesuksen johtamassa kuningaskunnassa sitten Kristuksen pappeina. Vaikka kristityt on jo tässä ajassa tietenkin Kristuksen pappeja ja Jumalan valtakunta on Pyhän Hengen kautta jokaisen kristityn sydämessä. Mutta se myös tässä todellisuudessa konkretisoituu sitten, kun Herra Jeesus palaa. Että Jeesus näyttää sen 1000 vuotta sitten, minkälaista on todellinen kuninkuus, kun kuningasten kuningasta ja kuningas ja herrojen herra istuu Israelissa kuninkaan, eli Daavidin valtaistuimella. Mutta sitä odotellessa tapahtuu ikäviä asioita. 2/3 israelilaisista tulee esimerkiksi kuolemaan, koska he ei tee parannusta, vaan he elää kapinassa ja jumalattomuudessa. Ja jumalattomuudella mä tarkoitan sitä, että koska ne kieltää pojan, niin heille ei ole isääkään. Ja paha saa koko maailman valtaansa joksikin aikaa. Se 3,5 vuotta tulee olemaan, viimeiset 3,5 vuotta ennen Herran Jeesuksen paluuta, sitten semmoinen kaikkien aikojen ahdistavin aika täällä maan päällä. Ja silloin niin kun laittomuus on kokonaisuudessaan päässyt huippuunsa niin sanotusti. Sitä kohti me nyt mennään lujaa vauhtia. Ja sen merkkinä on tämmöinen jälkikristillinen yhteiskunta, miksi Suomikin on muodostunut. Ja tämä Suomi on muodostunut tämmöiseksi jälkikristilliseksi yhteiskunnaksi todella nopeassa ajassa. Muutamissa kymmenissä vuosissa on tapahtunut muutos. Siitäkö kansakoulussa vielä päätarkoituksena oli opettaa kristinoppia lapsille. Sitä vartenhan kansakoulu alun perin perustettiin. Niin siitä ollaan nopeassa tahdissa liusuttu sitten tähän, että nyt ei saa kouluissa lapsille opettaa niinkö Jeesuksesta, niinkö Raamattu opettaa. Niin yhtään mitä ehkä voidaan mainita, että jossakin Raamatuksessa kerrotaan Jeesuksesta, mutta siitä mitä Jeesus todella opetti ja kuka hän oli, niin ei siitä enää opeteta. Kun ei saa olla mitään tämmöistä tunnustuksellista kristinuskon opetusta kouluissa. Ja sillä on välttämättäkin sitten vaikutus lasten ja nuorten maailmankatsomukseen. Se maallistuu. Sitten kun heidän maailmankatsomus maallistuu, niin siitä johdonmukaisena seurauksena on sitten tämmöinen maallinen meno yhteiskunnassa, koska lapsista kasvaa sitten tämä yhteiskunnan johtajia ja niin poispäin, ja he opettaa heidän käsityksensä sitten tuleville sukupolville. Sitä kautta se maallistuminen leviää, kun koulusta vietiin tuo kristinopetus pois. Ja kirkko liberalisoitui, eli kirkkokaan ei enää isossa kuvassa uskonut siihen, mihin heidän oppikirja, eli Raamattu, velvoittaisi kirkon työntekijöitä uskomaan. Eli tämmöiset näkymät on nyt tässä päällimmäisenä mielessä tällä hetkellä. Sitten oli Ylellä nyt semmoinen uutinen eilettäin just tästä Venäjän ja Ukraina tilanteesta, että mitä me ollaan jo, siis me, jotka ollaan vähän niin kuin nähty tämä Ukrainan tilanne siinä valossa alun perinkin, että Venäjällä oli geopoliittiset syyt reagoida sillä lailla, kun ne reagoi. Se ei tarkoita sitä, että se olisi mitenkään kristillisestä näkökulmasta ollut oikea syy
niin kuin sille heidän erikoisoperaatiolle, niin kuin he itse kutsuu sitä, tämä, kun he meni tänne Ukraina-alueelle sotilaallisesti. Koska kristillisestä näkökulmasta kaikki tämmöinen sotilaallinen aggressio ja ihmisten surmaaminen on väärin Uudenliiton aikana. Mutta jos mietitään Venäjän näkökulmasta, niin heillä oli todellakin niin kuin looginen ja johdonmukainen syy tälle heidän operaatiolle geopoliittisista näkökulmista katsottuna. Ja tässä Ylen uutisessa sitten niin uutisoitiin, että silloin vuonna 2022 niin Putin ja Zelenski oli lähellä tehdä rauhansopimuksia ja kummatkin oli niin kuin antamassa myönnytyksiänsä toisilleensa. Eli tämä oli mielenkiintoinen, että Yle nyt uutisoi tästä, mitä me ollaan sanottu jo kauan sitten, että tämmöinen tilanne oli. Ja sitten Yle myös kertoi sen, että se Boris Johnson tuli silloin sinne 9. huhtikuuta Kiovaan ja kielsi Zelenskiä tekemässä tätä rauhaa. Ja sanoi, että Britannia ja Yhdysvallat ei tule hyväksyyn sitä, he ei tule tekemään sopimusta Putinin kanssa. Ja sen takia sitä ei sitten tehty sitä rauhansopimusta. Koska se ei passannut Yhdysvalloille ja Britannialle. Ukraina olisi kyllä sen tehnyt. Ja siinähän niin kuin Venäjän päätavoite oli se, että Ukraina ei liity NATOon. Ja siitä tehdään niin kuin semmoiset kirjalliset sopimukset ja sitoumukset siitä, että Ukraina ei sinne tule liittyä. No, me tiedetään, miten sinä sitten nyt on käynyt. Nyt näillä kaikilla tämmöisillä länsimaisten tai länsimaitten näillä avustuspaketeilla Ukrainaan, niin niillä vaan jatketaan tätä sotaa, jota Ukraina ei missään nimessä voi tulla voittamaan. Eli siinä vaan silloin pitkitetään ihmisten niinkö surmaamisia ja kuolemisia, joita aina sodassa tapahtuu. Pitkitetään sitä prosessia, että vain ihmisiä kuolee enemmän ja enemmän, koska nämä läntiset maat haluaa käyttää Ukrainaa astinlautana tämmöisessä Venäjän vastaisessa aggressiossaan. No sitten Suomesta, jos ottaa tämmöisen uutisen, niin muutama päivä sitten uutisoitiin, että THL saa uuden jonkun hyvinvointijohtajan. Eli sille paikalle, missä Mika Salminen oli, niin nyt tulee uusi johtaja, kun Mika Salminen siirtyy niin kuin sinne se ylimmän johtajan paikalle THL:ssä. Niin tulee nyt uusi kaveri siihen Salmisen entiselle paikalle. Ja se, mikä on mielenkiintoista, niin on se, että se on Pfizerin entinen lääkejohtaja. Niin tämä tuntuu uskomattomalta. Siis että THL, joka on tämmöinen hyvinvointi- ja terveysjärjestö, jota Suomen niin kuin hallitus ylläpitää, niin senhän pitäisi olla mahdollisimman sellainen niin kuin neutraali, varsinkin niiden johtajia siellä, että heitä ei, niin kuin, että heidän historiansa ei niin kuin sillä ei vaikuta heidän päätöksiin, että he kykenisivät niin kuin sillä avoimen objektiivisesti ja tieteellisen neutraalisti suhtautumaan kaikenlaisiin näihin asioihin. Ja varsinkin siis tämmöisessä tilanteessa, että ihan vasta ollut tämmöinen maailmanlaajuinen pandemia, niin se on tämmöistä niin kuin kokeellista ja ennätysvauhdissa kehitettyä uutta rokoteteknologiaa piikitetty suurimpaan osaan maailman ihmisistä. Ja Pfizer oli siinä se yksi päälääkevirma, joka tätä rokotetta kehitti ja tuotti kansalaisille, niin mehän ei vielä tiedetä isossa kuvassa, kuinka laajoja haittavaikutuksia tämmöisestä nopeasti kehitetystä niin kuin rokotteesta pitkällä aikavälillä tulee.
Mutta THL:n tehtävä sitten olisi tarkkailla juuri tämmöisiä haittavaikutuksia, joita voi mahdollisesti tulla. Ja sitä kautta niin pitää huoli kansalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista. Sitä vartenhan se THL on pystytetty. Mutta nyt jos sieltä sitten tulee THL tämmöiseksi johtajaksi henkilö, joka tämän pandemian aikana oli Pfizerilla lääkejohtajana, niin miettikääpä nyt sitä, että voiko johdonmukaisesti tämmöinen henkilö olla sitten niin sanotusti avoin ja sellainen niin kuin neutraali hänen suhtautumisessaan esimerkiksi tämän uuden koronarokoteteknologian tuottamille haittavaikutuksille, jos niitä rupeaa laajemmassa mielessä ilmenemään kansalaisille. Niin voiko hän niin kuin sellainen avoimesti suhtautua siihen ja puolueettomasti tutkia sitä asiaa, kun hän on ollut itse silloin siellä Pfizerilla johtotehtävissä, kun sitä piikitystä on kansalaisille laitettu? No ei tietenkään voi, kun hänhän on niin kuin itse ollut silloin syyllisenä siellä niihin, niin hänhän vähän niin kuin tutkii omaa rikostansa sitten siinä. Ja tämä on niin kuin aivan uskomatonta, että ollaan ajauduttu tämmöiseen tilanteeseen. Niin kuin joku korruptio tulee mieleen tämmöisestä näin. Että miten voi olla näin, että otetaan Pfizerilta johtaja THL-johtotehtäviin? Ihan niin kuin se otettaisiin tarkoituksella peittelemään jotakin sinne. Ja tämä vaan niin kuin entisestään lisää niitä semmoisia epäilyksiä sitä kohtaan, että THL ja näillä Pfizereillä ja näillä ja varsinkin näillä johtajilla, jotka näissä virmoissa ja on, niin että heillä on ollut tämmöisiä yhteisiä kytköksiä koko pandemian ajan ja näitä päätöksiä on tehty näiden yhteisten kytköksien niin kuin perusteella. Niin tämähän vaan entisestään vahvistaa sitä, että nyt THL-johtoon tulee Pfizerin johtaja. Ja on tää kyllä semmoista tuota hommaa, että ei voi muuta sanoa. No, eipä sille nyt oikein voi mitään. Tarviiko sille nyt voijakkaa? Ihmiset saa isossa kuvassa vähän niin kuin sitä, mitä ollaan tilattukin maallistumisen seurauksena. Tilataan niin täysin järjenvastaisia ja typeriä asioita. On kyllä hyvä. Eli kauniit maisemat.